Eilen meillä oli sotakoulussa aiheena henkien erottamisen armolahja. Ja mä kysyin joiltakin nuorilta, että mitä te ajattelette siitä, että puhutaan tällaisesta aiheesta kuin henkien erottamisen armolahjasta. Niin se yleisin vastaus oli tämä. On hyvä saada tästä asiasta opetusta, koska tästä asiasta ei opeteta missään. Mä rupesin miettimään sitä, että onpa merkillistä. Jos sinä avaat lehden, avaat television, avaat internetin, avaat minkä tahansa välineen, joka tuo sinulle uutta tietoa, niin sinun ei tarvitse paljoakaan etsiä, kun sinä näet, että siinä tiedossa on valtavan paljon sellaisia ikään kuin valmiita saatanan siteitä tai jotenkin niin kuin hämähäkin seittejä, jotka hetkessä vie sun ajatukset, hetkessä vangitsee sun huomiokykyysi, hetkessä sä rupeat ajattelemaan niitä asioita. Katsopas, tämä maailma on täynnä sulle sellaisia koukkuja, sellaisia houkutuksia, jossa tämän maailman ruhtinas yrittää yhä uudestaan ja uudestaan ja varsin tehokkaasti saada sut hänen maailmaansa, hänen ajatuksiinsa, hänen ymmärrykseensä ja jotenkin siihen kiehtovuuteen, mitä hän tarjoaa. Valtaa, kauneutta, sitä, että on suosittu, monia muita asioita. Ja mitä tekevät seurakunnat? Ne nuoret, jotka ovat kaiken tämän keskellä. Meilläkin on siellä nyt monta jo semmoista nuorta, jotka on vapautunut huumeista, jotka on kaiken sen keskellä, sellaisten niin kuin maailman myrskyjen, maailman siteiden keskellä, kun heille sanotaan, että tänään puhutaan henkien erottamisen armolahjasta, niin he sanoo, että onpa hyvä, kun siitä ei ole puhuttu mitään. Me, joille on annettu tällainen kyky seurakunnille erottaa, arvioida henkiä, arvioida sitä aikaa, missä me olemme, ja myös ajaa ulos riivaajia, parantaa sairauksia, olla Jumalan voimassa, olla Jumalan valtakunnan kanssa elävässä vuorovaikutuksellisessa tekemisessä, läsnäolossa, Jumalan läsnäolossa, niin me jollain tavalla pelkäämme sitä, että puhuisimme jostain sellaisesta, josta emme oikein tiedä mitään. Ja miksi me emme tiedä? Miksi me emme tiedä tästä taistelusta? Miksi me emme ole niitä, jotka taistelisimme miehuulisi tässä tällä hetkellä? Kun katsotaan esimerkiksi tilastoja siitä, että miten paljon on pyhäkouluja, niin rupeaa olemaan seurakunta seurakunnan jälkeen, että ei ole enää pyhäkouluja. Onko enää lapsia? On. Mutta ei ole pyhäkouluja. Jos katsotaan tilastoja erilaisista nuorten tilanteista, niitä kyllä on. Mutta niissä erityisen keskeisellä sijalla on biljardinpeluu, tai nettikahvila, tai jonkinlainen kortinpeluu, tai joku sellainen, joka viihdyttää. Tässä tilassa oli viikon pari sitten jaettiin pystejä siitä, kuka viihdyttää parhaiten. Se, mitä me haluamme jotenkin elämässä, on se, että me viihtyisimme. Mutta tiedättekö mitä? Ihmisen sielu, mutta myös ihmisen henki on levoton, rauhaton, vailla todellista tyydytystä, ennen kuin se löytää levon ja rauhan Jeesuksessa Kristuksessa. Ennen kuin hänen sydämensä, ennen kuin hänen henkensä, ennen kuin hänen mielensä, ennen kuin koko hänen olemuksensa saa rauhan. Tämä on jotain samaa, tiedätte, kun Jumalan henki saa
antaa sellaisen niin kuin syvän rauhan, niin se on, sitä voisi kuvata samalla tavalla juuri ennen kuin sä nukahdat. Sulla tulee sellainen niin kuin turvallinen olo ja sä ajattelet, että mä saan niin kuin antautua tähän uneen. Mun ei tarvitse pelätä, mä saan vaipua siihen. Mutta me ei vaivuta uneen, kun me vaivutaan Jeesuksen syliin, vaan me vaivutaan todelliseen elämään. Ja miten tätä todellista elämää voisi luonnehtia? Mikä olisi se kuva, joka sitä ehkä kaikkein parhaiten kuvaisi? Mielestäni se on kirkkaus. Jumalan antama elämä on elämää, jossa on kirkkaus. Mitä se kirkkaus on? Se on sitä, mitä on taivaassa, mitä on Jumalan valtakunnassa. Eilen me opeteltiin nuorten kanssa sitä, että myös ihmisestä, joka on täynnä pyhää henkeä, voi se näkyä. Sellainen henkilö, jolla on esimerkiksi henkien erottamisen lahja, voi nähdä tällaisen ihmisen päällä semmoisen kuin kirkkauden hahmon. Se kun vanhoissa kuvissa, maalauksissa kuvataan sädekehä ihmisen ympärillä, se on todellisuutta. Kun me katsomme häneen, kun me elämme, kun me olemme antautuneet, vaipuneet hänen läsnäolonsa, vaipuneet hänen rakkauteensa ja huolenpitoonsa, niin me alamme säteillä sitä kirkkautta, joka pyhillä on taivaassa ja jonka kirkkauden säteily Jeesus oli. Jumalan kirkkauden säteily Jeesus oli. Ja mitä tämä säteily saa aikaan? Se paljastaa meidän tilamme, paljastaa meidän mahdottomuutemme, paljastaa meidän syntimme, paljastaa meidän kykenemättömyytemme selvitä tässä maailmassa. Mutta se paljastaa myös Jumalan aivan valtavat mahdollisuudet. Ei ole mitään estettä, niin kuin Maari tuossa opetti, ei ole mitään estettä luottaa kaikissa asioissa häneen. Mikä tahansa pulma, arvoitus, ongelma sinulle tulee, sä saat kaikessa luottaa siihen, että hän todella pitää sinusta huolen. Aamen. Ja ajatelkaa, tällaista kirkkautta meille tarjotaan, tällaista rauhaa. Mutta samalla kun me olemme tässä, kun me olemme tämän puolemme valinneet, niin se on sitten sotaa. Ja se on sotaa loppuun asti. Sotaa voittajan puolella, mutta armotonta sotaa, vaikeaa sotaa, raskasta sotaa. Mulla on edessäni toisen korintolaiskirjeen tai korinttilaiskirjeen, kuinka halutaan sanoa, 4. luku. Sieltä jakeesta 3. Siihen on kirjoitettu näin. Mutta jos meidän evankeliumimme on peitossa, niin se peite on niissä, jotka kadotukseen joutuvat. Niissä uskottomissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on niin sokaissut, ettei heille loistava valkeus, joka lähtee Kristuksen kirkkauden evankeliumista, hänen, joka on Jumalan kuva. Joiden mielet tämän maailman Jumala on niin sokaissut, ettei heille loista valkeus. Nyt tänä iltana mä kysyn niin oikein vakavasti sulta. Mä niin kuin aivan sydämeni pohjasta iloitsin, kun te ylistitte. Täällä on monia ihmisiä, jotka tietää, kuinka makeampi mannaa hunaja on ylistys, kuinka makeampi mannaa hunaja on hänen läsnäolonsa. Mutta samalla mä haluan tänään kysyä, ja samalla mä haluan, että jokainen tulisi niin kuin tavallaan niin kuin tietoiseksi siitä, tai voisi kysyä itseltään, loistaako sinulle Kristuksen kirkkauden evankeliumi? Onko se sinulle totta tänä päivänä? Loistaako se sinulle? Kyllä sen tietää. Kyllä sen tietää, loistaako vai eikö loista. Hyvä, siellä on sisari, jolle loistaa. Se on ihana asia. Mutta jos se loistaa pikkusen,
se on sitä varten, että se voisi loistaa enemmän. Jos se ei loista ollenkaan, se on sitä varten, että tänään voisi syttyä. Ja jos se loistaa vähän, niin se saa ruveta loistamaan enemmän. Koska kaikki tässä Maaritin opettamassa Jumalan valtakunnassa kasvaa. Kaikki kasvaa. Jumalan valtakunnassa kaikki kasvaa. Jos meillä on peite silmillä, niin Jeesuksen nimessä tässä tilanteessa tänään on se auktoriteetti ja voima, että se peite voidaan ottaa pois. Ja sinä alat nähdä sitä Jumalan valtakunnan todellisuutta, sitä enkelien todellisuutta, sitä kaikkien pyhien todellisuutta, sitä Jumalan voimaa, joka herättää kuolleet, parantaa sairaat, ajaa ulos riivatut. Jae 6. Sillä Jumala, joka sanoi, loistakoon valkeus pimeydessä, on se, joka loisti sydämiimme, että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoista, levittäisi valoansa. Että se kirkkaus levittäisi valoansa. Se ei vaan enenny, vaan se laajenee. Jos sinä olet pimeässä huoneessa ja sinä sytytät kynttilän tai tulitikun tai ihan pienen tuikun, niin se tilanne siellä huoneessa on aivan erilainen. Pienikin valo pimeydessä loistaa. Ja kun tästä maailmasta sanotaan, että tämän maailman ihmisten päällä on peite, pimeys, että he eivät näkisi Kristuksen kirkkautta, hänen voimaansa ja hänen vaikutusvaltaansa. Jos sinulla on tätä valoa, jos se Kristusvalo loistaa sinusta, niin sillä on suuri merkitys pimeässä tilassa. Ja tiedätkö, tämä maailma, kun on menossa aina vaan pimeämpään suuntaan, niin se sinun valosi on yhä merkityksellisempi. Ja tämän maailman ihmiset ovat sellaisia tulikärpäsiä. Jos he näkevät jossain todellista valoa pimeyden keskellä, he hakeutuvat sinne. Ja siitä sinä muun muassa tiedät sen, loistaako sinusta Jumalan valkeus. Mä muistan jo nuorena poikana toisinaan oli sellainen tunne, että kun sai oikein olla lähellä Jumalaa, yhtäkkiä ei olla yksinäistä hetkeä ollenkaan. Ihmisiä tuli vaan ja sanoi, kysymään. Se jotenkin näkyy ulospäin. Hei, nämä hetket, kun me ollaan täällä, nämä on sellaista, jossa me otetaan pois se pimeys, ladataan valkeutta, ladataan voimaa ylhäältä, Jumalan voimaa. Ja me valmistaudumme siihen koko ajan. Tämä Helsingin tiimi on rukoillut yötä päivää näiden tilaisuuksien puolesta. Ja katsokaa, mitä he tekevät tällä hetkellä. Ei ne vaan istu kädet maha päällä, niin kuin minä usein olen tehnyt. Vaan he on jatkuvassa rukouksissa. He taistelee. Minä en tässä vain puhu, vaan me yhdessä taistellaan. Me ollaan tykittämässä teitä Jumalan sanan totuudella, sillä valkeudella, joka loistaa Kristuksen kasvoista, niin että sinun valkeutesi syttyisi. Ja se valkeus on lainavalkeutta, se on vierasta valkeutta, se ei ole sinua, vaan se on sinulle tullutta, se on sinulle annettua siksi, että Jeesus Kristus asuu sinussa henkensä kautta. Luen vielä tuon, sillä Jumala, joka sanoi, loistakoon valkeus pimeydessä, on se, joka loisti sydämiimme, meidän sisimpäämme, että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoista, levittäisi valoansa. Saatat ajatella liian isoa minulle. En minä loistavaa ole. Minä olen vain, silloin tuntuu hyvältä, kun täällä Heikki laulaa, että olen särkynyt saviruukku. Silloin tuntuu, että nyt minun henkeni resonoi. Heikki ottaa kitaran ja laulaa, että nyt kaikki lauletaan, olen särkynyt saviruukku. Niin johan rupeaa tuntumaan, että tuo on nyt minun lauluni. Mihinkäs tämä pannaan, Heikki? Ota. Silloin alkaa tuntua, että tämä on nyt sitä alatien kristillisyyttä.
sitä painojen alta tulevaa kristillisyyttä. Mutta mitä sä ajattelet, saatana ajattelee siitä, jos sä ajattelet, että mä oon tämmöinen alatien kristitty, painojen alla. Huokailen sitä, pääsenkö perille. No saat ihan vapaasti huokailla. Mutta mulla on esimerkiksi kasvojeni edessä, niin kuin nuo meidän sotakoulun nuoret tai meidän erilaisissa tilanteissa olevat nuoret, jotka etsii sitä, että missä on se ihminen, joka loistaa edes hitusen verran sitä valoa, joka tulee ylhäältä. Me ollaan heikkoja, pieniä vaan, mutta se ei ole se pointti. Mennään eteenpäin. Mutta tämä aarre on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan eikä näyttäisi tulevan meistä. Ja nyt katsotaan tätä näin. Tämän jutun pointti on se, että se Jumalan voima tulee ja se Jumalan kirkkaus, eikö niin? Mutta kuinka usein me niin kuin luetaankin näin, että tämä aarre on, luetaan, että suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. Tämä aarre on meillä saviastioissa. Me keskitymme niihin saviastioihin, miettimään sitä, kuinka murtunut minä olen, kuinka rikki minä olen ja kuinka vailla toivoa. Se, mitä Jumala haluaisi, että me astiat, jotka ollaan kenties särkyneitä tai ollaan heikkoja saviastioita, uskallettaisiin uskoa todeksi kohdallamme, että meihin Jumalan kirkkaus ja voima tulee. Meihin. Vanha kansanlaulu, että mitähän tuollaistakin laattialle mennyt. Meihin, tällaisiin, vajavaisiin kuriin. Mutta se pointti ei ole siinä, että mitä vajavaisempi ja kurjempi sä olet, niin sitä niin kuin hyveen parempi. Vaan se, että sinä näin hyvinsi uskallat ottaa vastaan sen aseman, jonka Kristus antaa sinulle. Että hän kirkkaudessaan asuu sinussa. No, ei se elämä niin kuin siihen lopussa. Se tulee vaan pahemmaksi. Me olemme kaikin tavoin ahdingossa. Olemme vainotut ja kuolemaan ruumiissamme, sanotaan täällä. Me ollaan saviastioita. Me ollaan ahdingossa, vainottuja ja kuolemaan ruumiissamme. Miten nämä kaikki sopii yhteen? Taivaan kaaderoopi, taivaan kirkkaas, Jumalan suuri läsnäolo ja tällainen ihminen, joka on särkynyt saviruukku, tai jos ei ole särkynyt, niin ainakin säröillä. Ja vainottu ja ahdistettu ja kuoleman oma. No luetaan tämä sillä tavalla, että tähän tulee se Jumalan kirkkaus mukaan. Se kuuluu näin. Me olemme kaikin tavoin ahdingossa. Mutta, sallikaa tämmöinen onomatopoeettinen sana, lällällää, emme umpikujassa. Ja siinä on saatanalle oikein semmoinen kunnon lällällää. Me olemme ahdingossa, mutta emme umpikujassa. Neuvottomat, kenties, joskus, mutta emme toivottomat. Me emme ole umpikujassa, kun me olemme Herran hengen johdossa. Emme ole umpikujassa, koska me emme itseämme johda. Minä en osaa minnekään, kun minä ajan. Minä aina eksyn, siksi minä en paljon ajakaan. Markus tietää sen. On pienikin matka, niin minä kyllä eksyn. Ihan varmasti eksyn. Mutta me emme ole umpikujassa. Me olemme kenties joskus neuvottomat sillä hetkellä, mutta tiedättekö, me voimme kysyä aina neuvoa hänen. Hän vastaa meille. Hän antaa meille niin, että me emme ole toivottomat. Me ollaan vainotut. Voi että me ollaan vainotut.
Ja nyt taas niin kuin mullakin elämässä tuntuu siltä, että oikein kunnolla vainottu. Mutta samalla tulee todeksi se, mutta me ollaan, ei olla hyljätty. Meitä ei ole hylätty. Jumala ei meitä hylkää eikä jätä. Ja vielä pahempi, maahan kukistetut. Jos minä niin kuin oikein halusin demonstroida, niin päätäisi vaikka tuo Jyri maahan lattialla, mä menisin parisin jalan päälle. Siinä, ei älä tule. Siinäpä olet maahan kukistettu. Olet maahan kukistettu, sanoisin Jyrille ja oikein kovalla äänellä. Mutta Jyri kuiskaisi sieltä maahan kukistuneena, mutta emme tuhotut. Ja siinä on taas se Jumalan suuri mahdollisuus. Vaikka tämä maailma heittää verkkoja, vaikka se synkentää meidän elämämme, Jumalan valtakunnan todellisuus tuo siihen elävän toivon, sellaisen toivon, joka ei joudu häpeään. Me kuljemme aina kantaen Kristuksen kuolemaa ruumiissamme, että Jeesuksen elämäkin tulisi meidän ruumiissamme näkyviin. Sillä me, jotka elämme, olemme alati annetut kuolemaan Jeesuksen tähden, jotta Jeesuksen elämäkin tulisi kuolevaisessa lihassamme näkyviin. Minä en ymmärrä maanviljelystä mitään, mutta sen minä tiedän, että kun on kevät, niin sitten syksyllä vai keväällä kynnetään vai molempina, sanokaa. Molempina. Kynnetään. Ja muokataan se maa, eikö niin? Sitten kun se on muokattu ja tehty sellaisia erilaisia operaatioita sille maalle, kenen kunnon kaupunkilainen, sitten siihen heitetään siemen, siihen hyvään maahan, mistä Maarit täällä puhuu. Mutta tiedättekö, miten ne saattaa tehdä Israelissa tai noissa etelämaissa? Tekee päinvastoin. Ja nyt mä liityn siihen, mitä Maarit sanoi siitä kylväjän vertauksesta. Ne tekee päinvastoin. Ne heittää ensin siemenen. Siihen kuivaan maa. No silloin ymmärtää sen vertauksen, kun ne heittää sen siemenen. No se menee, minne menee. Menee pensaikkoon ja menee kivien päälle ja menee takansa. Mutta sitten, kun se on heitetty, niin sitten maa muokataan. Ja tätä on se, kun Jumala on antanut meille siemenessä. Sitten kun meille tulee näitä vaikeuksia, maahanlyöntejä, kukistumisia, niin se on sitä, että tätä siemen muokkautuu siellä. Siemen kuolee siellä, mutta se siemen alkaa yllätys elää. Ja se Jumalan elämä meissä alkaa kasvaa. Alkaa kukoistaa ja tulla todeksi. 13. jakeessa sanotaan, minä uskon, sen tähden minä puhun. Ja siihen Jumala kutsuu meitä. Kun me puhumme, niin se on sitä, että me ilmaisemme uskoamme. Ei puhuta niitä näitä, vaan puhutaan sitä, mitä Jumala haluaa meidän puhua. Viidestoista jae. Sillä kaikki tapahtuu teidän tähtenne, että aina enenevä armo yhä useampien kautta saisi aikaan yhä runsaampaa kiitosta Jumalan kunniaksi. Kun tämä siemen on saanut kuolla, kun se maa on saatu muokata, kun sinut on saatu musertaa, nuijia, panna kaikenlaisten vempeleiden läpi niin, että sinussa ei ole enää mitään semmoista, mikä jotenkin olisi oma liha ja kuitenkin on. Niin siellä se kasvaa se siemen. 16. jäi sen tähden, me emme lannistu. Vaikka ulkonainen ihmisemme menehtyykin, niin sisäinen kuitenkin päivä päivältä uudistuu. Sillä tämä hetkisen kestävä ahdistuksemme tuottaa meille iankaikkisen, kuunnelkaa,
määräämättömän kirkkauden ylenpalttisesti. No pieni ahdistus. Jyrikin nyt pikkusen aikaa makaa tuolla maassa. Älä tule. Makaa siellä. Pieni ahdistus. Pieni. Nyt yhden 80 vuoden ahdistus tai 60 vuoden ahdistus. Mitä se on? Mä muistan, Kiinassa oli pastoripariskunta, joka silloin ennen vallankumousta oli jo niin kuin työssä. Niin mies joutui vankilaan. Oliko se nyt sitten mitä? Sitten tulee 5-60 vuotta oli vankilassa uskonsa tähden. Vaimo kasvatti lapsensa. Sitten se mies pääsi vankilasta, sitten seurakunta alkoi toimia. Maanalainen seurakunta, pienessä huoneessa 100 ihmistä, siellä kyykittiin. Hän oli saanut odottaa tätä hetkeä, 4-5-60 vuotta. Pieni ahdistus, pieni, vähäpätöinen ahdistus siksi, että se suunnattoman kirkkaus voisi olla meidän ihan kaiken. Ja tämän vähäisen ahdistuksen keskellä me saamme jo maistaa sitä. Päättänyt olen seurata Herraa. En palaa, miten se menee. Laulu, jossa lähetystyöntekijän edessä hänen perheensä ammutaan ja lopulta hänen itsensä sanoo tätä, kiellä Herra. Päättänyt olen seurata Herraa. En käänny tai palaa, miten se nyt sitten olikaan. En. Edessä risti, takana maailma. Se on se, mihinkä Jumala meitä kutsuu hänen katoamattomaan kirkkauteensa ja voimaansa. Ja vielä sellainen asia, mikä aivan erityisellä tavalla liittyy tähän aikaan. Mikko. On se, että Jumala alkaa puhua seurakunnalleen yhä selkeämmin. Käyttäen niitä lahjoja, mitä itse kullekin meistä on suotu. Hän haluaa puhua meille niin, että meidän ymmärryksemmekin edes joltain osin tulisi tietoiseksi siitä, että Jumala näinä lopun aikoina lähettää henkensä, Sakaria 6.8, pohjoisen maan ylle, lähettää henkensä kaiken lihan ylle, niin että meidän poikamme ja tyttäremme unia uniksivat, nuorukaisemme näkyy ja näkyisi, vanhuksemme unia uniksivat, niin että tuo Jumalan valtakunnan todellisuus, Kristuksen kirkkaus, olisi meidän keskellä. Katsokaa lapseni, minä olen odottanut tätä hetkeä. Minä haluan siunata teitä tänä iltana. Minä annan teille siunaukseni ylhäältä. Minun siunaukseni on aina tuore. Se ei ole sellaista, jota on ollut ennen, vaan minä annan joka kerta teille uuden siunauksen. Ja mitä varten minä siunaan teidät? Sitä varten, että te tuottaisitte hedelmää. Olisitte kypsät ja tuottaisitte hedelmää. Minä käsken teitä, minä kehotan teitä. Menkää kaikkeen maailmaan julistamaan minun evankeliumini. Kertokaa maailmalle, että minä olen ylös noussut. Kertokaa heille minun elämästäni. Kertokaa heille minun kodistani, johon minä olen teitä kutsumassa. Ja minä haluan ottaa teiltä pelon pois. Minä haluan ottaa teiltä itsenne väheksymisen pois. Minä haluan pukea teidät rohkeudella. Minä haluan antaa teille minun taisteluvarustukseni. Niin, että te voitte miehuullisesti taistella pahaa vastaan. Ja sen taistelun päätettyänne olisitte voittajia, niin kuin minä olen jo voittanut. Siksi minä rohkaisen teitä tänään. Tulkaa siihen asemaan, mihin minä olen teidät kutsunut. Minne minä olen teidät verelläni lunastanut. Minne minä teitä halajamalla haluan. Niin, että tekin olisitte siellä, missä minä olen, ja kulkisitte sitä tietä, mitä minä johdatan. Rauha teille.